tätillä käynti. Käytiin ottamassa rokotukset. Vielä tällä kertaa ei sirua laitettu. Laitetaan sitten, kun ne leikkautetaan, eli kun ne on nukutuksessa. Artullahan on sitten se pallien poisto, niin tuossa puolen vuoden ikäisenä. Ja Mantaanla mä teen tän. Jos se nyt sitten joku kolli sattuu meillä siellä piipahtamaan, että Manta tulisi paksuksi, niin ne yhdet pennut ja sitten sen jälkeen Mantan leikkaus olisi. Mutta sirut niille olisi tarkoitus tulla. Voi sen laittaa ilman nukutustakin tällaisille pienille, mutta tuossa mitä tuon eläinlääkärin kanssa oli juttua, niin se meinasi, että kun ne kerta leikkautetaan, niin laitetaan sitten, kun on nukutuksessa, niin sitten se ainakin menee hyvin. Elikkä kissarutto, rokotus ja sitten sitä kissaflunssaa varten. Mikäköhän se sitten vielä nimeltään onkaan se rokote. Sellaiset saa. Ja menomatka meni tosi hyvin. Aluksi ne vähän siinä ne oli rauhattomia, mutta sitten ne kävi leikkimään keskenään. Ja sitten puolessa välissä matkaa, niin sitten ne jo nukkuu molemmat ja hyrräsivät ihan tyytyväisenä. No nyt sitten niiden rokotusten lisäksi niiltä pestii korvat. Korvapunkkeja ei ollut, mutta sitä likaa oli siellä korvissa, niin eläinlääkäri sitten pesi molemmilta molemmat korvat ja nyt sitä ne vissiin siinä nyt sitten vähän on korvat luimussa ja vinkuu vatten. Se ei ollut ollenkaan muko. No niin, Marttu niin. Manta on sillä ihan kiltisty. No Marttua meinaa vissiin vähän jo harmittaa. Niin katsotaan kuinka ne nyt sitten rauhoittuu tällä kotimatkalla, mutta tosi kiltisti ja hienosti olivat tuon menomatkan. Ja ihan innoissaan ne oli sitten lääkärin pöydälle menossa, mutta sitten kun piti alkaa niitä korvia hoitaa, niin se ei ollutkaan sitten enää yhtään mukavaa. Oli jo kiire takas boksiin. Ei oo hätää, niin ihan rauhassa käytte nukkumaan, niin ei oo pitkä matka meitiltä. Vähän Arttua meinaa vissiin itkettä. Nythän sitten niin ne kuukauden päästä on se tehosterokotus. Ja sitten mä sain myös sitä loishäätöä. Nämähän on saanut siellä syntymäpaikassaan niin nyt elokuun ensimmäinen päivä niin sen advokate. Lääkkeen. Ja nyt mä sain sitten molemmille saman lääkkeen, että se annetaan nyt tuossa parin viikon päästä sitten niille. Se on sellainen niskaa kaadettava. Tehdään jakaus ja sinne nahkaa se sitten tiputellaan.
että ne on pärskinyt, niin niillä saattaa olla jo siellä se kissaflunssavirus niin kuin jotenkin. Ja nyt kun ne sai sen rokotteen, niin nyt mä sain siihen sitten ohjeet, että jos se jotenkin sit niin kuin ne kissat tulee kipeäksi, niin sitten pitää soittaa, niin ne saa sitten niille siihen on lääkitys sitten. Se on niin kuin jotenkin siellä silleen piilevänä, että se nyt sitten on räyhääntyys se virus. Niillähän oli pärskintä jo silloin, kun ne meille tuli, mutta kun meidän aikaisemmat kissat piippuun mukaan lukien, niin silloin varmaan ollut sitä kissaflunssaa. Se virus niin kuin meillä, niin varmaan se olisivat ne sitten voineet sen saada meillä kotonakin sitten. Piippuhan ei ole siitä ollut kipeänä, että silloin kun meillä oli se Jannu-kolli, niin se Jannuhan tuli siitä niin kipeäksi, että se piti silloin lääkekuurille laittaa, että se tuli oikeasti niin kipeäksi, että se ruokahan. Jannukin toipu silloin, se sellainen suolisolmu tai suolitukos joku niin paha, ettei siinä ollut mitään.
mitään tehtävissä sitten, että Jannu sitten eläinlääkäri oli lopettanut. Ja mä sain sitten kuulla, että siellä eläinlääkärillä oli käynyt, tai oli, sinne oli viety sellainen kissa, minkä näköinen meidän Jannu oli. Ja mä laitoin sitten valokuvan tota sähköpostilla nyt tuolle eläinlääkärille, niin sitten se tunnisti, että joo, että no teidän Jannuhan se nyt sitten oli, mikä tartti lopettaa. Ja silleen selvisi sitten se, että mitä Jannulle oli tapahtunut, kun se ei ollutkaan kotiin tullut enää. Rokotettu.